Jyväskylässä alivoimapeli on takkuillut, sen sijaan Jypin ylivoimapeli varsinkin kotikentällä on ollut tehokasta. Sitten kaatuu siellä Jyppelajista Hietanen. Jaatinen vaihtaa puolta, Tuppurainen tyhjä pois ja siinä on loistopaikka Tuppuraisella, mutta kyllä tilanne on vaan se, että Jani Tuppuraisella on sellaiset apinat ja gorillat selässään, kun maaleja ei synny ei mistään paikasta, niin tämäkin kyllä kuvastaa sitä. Viivalta Morrison toimittaa kiekon Luseniukselle, Wilsikin odottelee maalin edustalla, mutta on selin juuri kun Luseniuksen passi tulee. Pare jättää kiekon Seikolalle ja Seikola kompuroi ja on lahjoittaa Jypille maalille. Sointuu Jyp paineistaa Max Wern etunenässä. Seikola jälleen pyssyy menee ja nyt on ylärimaa. Nyt on jo lähellä Markus Seikolan kauden avausmaali. Kiekko ylärimaan ja siitä katsomoverkkojen puolelle, eli aloitus tuodaan keskialueelle. Keskustaan Hubacek ja Hubacek tavoittelee Löfmania uudestaan. Näkyvää. On Jypillä hyvä vaihe menossa ja siinä on Löfmanin paikka ja Anssi Löfmanin SM-liigan uran 100. tehopiste ja uran ensimmäinen maali Jyp-paidassa tulee. Löfman maalin tekijänä, maalin syöttäjinä ovat Peter Hubacek sekä Christian Näkyvä ja näin Jyväskylässä ottelun puolivälin tienoilla saadaan avausmaali aikaiseksi ja sen tekee kotijoukkue 28-58 Wilsi. Se yrittää työtää kiekkoa maalin eteen, Pareen uusi yritys. Mutta harvassa on ollut TPS-tekopaikat tässä toisessa erässä. Seigo, Lusenius. Sexton ampuu pienestä kulmasta kiekon maaliin. Tämä menee täysin Jyp-maalivahti Tuomas Tarkin piikkiin. Yleisö hiljenee Jyväskylässä 35-19 pelattuna. Dan Sextonin 6. maali tälle kaudelle pääsee täydellä vauhdilla vaihtoaitiosta tulemaan. Pääse Hubacek on vastassa. Edelleen Hubacek kiekossa jättää luoma ampuu ja nyt tulee halpa maali. Se menee joko Löfmanin tai Palmrootin luistimesta ja Jyp siirtyy 2-1 johtoon, mutta näin siinä käy kun kiekkoa toimitetaan vain eteenpäin, niin joskus reppu helisee. Ikävä maali TPS:n kannalta. Jyp pääsee toistamiseen ottelussa johtoon ja saas nähdä kenelle. Vuodesta 2004 saakka luoma pelasi Ruotsissa välillä yhden kauden myöskin KHL:ssä. Värn ovi tyyllä. Seuraava paikka ja 3-1. Nyt alkaa peli ratketa. Heti seuraavassa vaiheessa Jyp onnistuu maalinteossa. Luomalle ensin kauden avausmaali ja Ovityy tekee saman perässä. Palmrootilta maila kädestä. Palmroot levittelee käsiään. Ei tule kuitenkaan jäähyä ja TPS:llä läpi ajo. Siinä on paikka Sextonilla ja viimein Sexton sen maalin tekee ja Jyp nukkuu. 3-1 tilanteessa ottelun loppuvaiheessa päästää TPS:n alivoimaisena maalin tekoon. 3-2 Dan Sexton, toinen osuma tänään, hallittu viimeistely. Jypille Ovityy Plexin kautta purku, nyt tulee TPS:lle kiire. Seigo, Wern katkaisee, nyt on Louhivaaralla tyhjä maali edessään ja Jyp tulee voittamaan tämän kamppailun. Ossi Louhivaaran 11. tehopiste tällä kaudella, 3. maali ja se on samalla Ossi Louhivaaran SM-liigauran 99. osuma. Ja 3 pistettä jää Jyväskylään. Max Wern on maalin syöttäjänä. Maalintekoaika 59-43.